gente la city va a estallar, fuego en la avenida. La gente grita fuego, fuego, ¿cómo está la gente? Tässä on peruna. Se on minulle aika tuttu kasvis. Ja sinäkin olet ehkä joskus maistanut perunaa. Eikö niin? Oletko muuten koskaan tullut ajatelleeksi, kuinka pitkän matkan perunan on täytynyt kulkea, jotta se on päässyt lautaselle asti? Tai minne ihmeeseen se jatkaa matkansa, jos se syömisen sijaan lajitellaankin biojätteeseen? Mitäpä jos lähdetään perunamatkalle ja tutustutaan siihen, mistä perunat oikein tulevat ja minne ne biojätepussin kyydissä menevät? Peruna kuuluu koisokasvien heimoon ja se kasvaa maassa. Aluksi perunat idätetään ja sen jälkeen ne istutetaan toukokuussa perunapeltoon. Perunan kaveriksi peltoon levitellään myös ravinteita, joita peruna tarvitsee kasvaakseen. Tällaisia ravinteita ovat esimerkiksi typpi ja fosfori. Ja samaan aikaan, kun vietät kesälomaasi uiden ja jätskiä syöden, perunamukulat ottavat rennosti pellossa. Multapeiton alla niiden on hyvä kasvattaa maan päälle kohoavia varsiaan ja maan alle levittäytyviä perunarykelmiään. Suomessa viljeltävät perunat muuten tykkäävät siitä, että kesällä on hurjan valoisaa. Ja samaan aikaan, kun kesälomasi elokuussa päättyy ja palaat takaisin koulun hulinaan, alkaa perunatkin jo olla kypsyneet mukavassa multapedissään. Ja syyskuussa perunapellolla alkaakin aikamoinen tohina, sillä silloin perunasadon nosto aloitetaan varsinaisesti. Pellolta perunat matkaavat lajiteltavaksi ja pakattavaksi, jonka jälkeen osa niistä jatkaa matkaansa perunan jalostajalle. Siellä perunoista tehdään esimerkiksi suikaleita. Sen jälkeen ne alkavatkin olla valmiita matkan seuraavaan etappiin, eli koulun keittiöön. Saunalahden yhtenäiskoulun keittiössä perunasta valmistetaan koululounasta. Tänään ruokalistalla on kirjolohikiusausta ja siihen käytetään perunasuikaleita, jotka perunan jalostaja on valmistanut. Tänään Saunalahden yhtenäiskoululla on biojätteetön päivä. Sen tavoitteena on, että jokainen koulun ruokalassa lounastava ottaisi ruokaa lautaselleen juuri sen verran, että jaksaisi myös syödä lautasen tyhjäksi. Sillä tavalla biojätettä syntyy mahdollisimman vähän. Biojätteettömänä päivänä koulun ruokalassa näkee bio-oppaita. Heidän tehtävänään on muistuttaa ja ennen kaikkea kannustaa lounastajia ottamaan ruokaa sen verran kuin jaksaa syödä. Kun tänne joku tulee, niin sanoo sitten sille, että ottaa sen verran kuin jaksaa. Ja sitten myös pitää katsoa, että ottaa silleen sopivan määrän. Astioiden palautuspisteellä lounastaja saa kehuja bio-oppailta hyvin syödystä ateriasta. Joskus saattaa kuitenkin käydä niin, että ruokaa tulee otettua lautaselle liikaa. Silloin voi tuntua, ettei jaksakaan syödä kaikkea ottamansa ruokaa loppuun. Tällöin ylijäänyt ruoka lajitellaan biojätteeseen. Koulun keittiön henkilökunnalla on tärkeä tehtävä, sillä biojätteettömänä päivänä syntyvän biojätteen määrä punnitaan. Tällä tavoin tänä päivänä kertyneen biojätteen painoa pystytään vertaamaan edelliskerroilla järjestettyjen biojätteettömien päivien biojätteen painoon. Näin on helppoa huomata, kun biojätteen määrää on onnistuttu vähentämään. Puntaroinnin jälkeen biojäte viedään biojätemyllyyn, jossa se pilkkoutuu hakkelukseksi. Mutta kertokaahan Saunalahden yhtenäiskoulun 1G-luokan oppilaat, miksi on tärkeää lajitella ylimääräinen jätteeksi päätyvä ruoka juuri biojäteastiaan? Koska se maksaa. Ja sitten, koska se roska-auto liikkuu joka koulussa, niin se maksaa koko ajan. Ja sitten roska-auto käy vähemmän täällä. Niin ja sitten se biojätteestä tulee multaa, niin se on hyväksi luonnolle. Ei silleen tulisi niin paljon roskaa niin kuin on tullut. Maailmahan on jo aika täynnä sitä roskaa. No hyvin sanottu.
Pitää täysin paikkansa, että mitä enemmän tuotamme jätettä, sitä enemmän tarvitaan jäteautoja kuljettamaan se pois jätelaitoksille. Tuntuu myös aika nurinkuriselta käydä ruokakaupassa ostoksilla tai vaikka annostella liikaa ruokaa lautaselleen ja lopulta kuitenkin heittää ylimääräinen ruoka biojätteeseen. Näiden vuoksi kuluu turhaan energiaa, vettä ja rahaakin. Mutta mitä perunalle sitten tapahtuu, kun se on lajiteltu biojätteeseen? Minneköhän se seuraavaksi matkustaa? Otetaan selvää. Biojäte kuljetetaan Saunalahden yhtenäiskoulun roskakatoksesta jäteautoilla Espoon MS-Suon biojätteen käsittelylaitokselle. Siellä biojätteestä tuotetaan biokaasua ja kompostia. Ennen sitä biojäte kulkee monen vaiheen läpi. Ensimmäisenä biojäte kulkee murskaimen ja seulonnan läpi. Tätä kutsutaan biojätteen esikäsittelyksi. Siellä jäteaines lajitellaan hienoon ja karkeaan ainekseen. Karkea aines matkaa saman tien kompostointiin. Hieno aines sen sijaan suuntaa biokaasulaitokseen mädätettäväksi. Ja muuten, nappaappa viivain esille, sillä hieno aines on kooltaan alle 8 senttimetriä. Lajitellaankohan peruna kompostointiin matkaavaan karkeaan ainekseen vai mädätykseen menevään hienoon ainekseen? Kuka keksii? Biokaasulaitoksella hieno biojäteaines mädätetään. Mädätys tapahtuu reaktorissa, jossa biojäte viettää aikaa noin 3 viikon ajan. Tämän 3 viikon aikana anaerobiset eli hapettomissa oloissa elelevät mikrobit tekevät jätteestä biokaasua. Lopuksi biokaasusta suodatetaan pois rikkiyhdisteet, minkä jälkeen kaasu kuljetetaan HSY:n omaan sähköä ja lämpöä tuottavaan kaasuvoimalaan. Eli siitä ylijääneestä perunasta, joka lajiteltiin biojätteeseen, saadaan lopulta sähköä, jonka avulla voit vaikka ladata puhelimesi akkuun lisää virtaa tai matkustaa vuoristoradan vaunun kyydissä. Biokaasun valmistuksesta jäljelle jäävä mädäte jatkaa yhdessä karkean biojäteaineksen kanssa kompostointiin. Kompostoinnissa eloperäinen aines, kuten ruoan tähteet, perunan ja banaanin kuoret sekä kahvinporot lahoavat. Pieneliöt eli bakteerit, sienet ja sädesienet auttavat tässä. Kompostoinnin tuloksena syntyvä komposti eli humus sisältää niitä samoja ravinteita, typpeä ja fosforia, joita perunakin tarvitsi pellossa makoillessaan kasvaakseen. Nyt syntyvän kompostin avulla voidaan parantaa esimerkiksi perunapellon maaperää, jotta siellä voidaan taas viljellä lisää perunoita. Ja tämä on hieno asia. Biojätelaitoksella kompostointi tapahtuu kompostointitunneleissa, joissa aines viettää aikaa 2-3 viikkoa. Sen jälkeen aines viedään ulkoaumoihin, jossa se kypsyy valmiiksi kompostiksi. Mutta joskus tämäkään aika ei vielä riitä kaikille karkeille biojäteaineksille, jolloin saattaa käydä niin, että ne jäävät vielä maatumatta. Mutta tällöin maatumaton aines kuljetetaan vielä uudelleen koko prosessin alkuun ja sen kohdalla maatumista siis yritetään vielä uudelleen. Kompostoinnin tuloksena syntyvä humus on niin arvokasta, että uudelleen yrittäminen kannattaa ehdottomasti. Peruna kulkee siis aikamoisen pitkän matkan pellosta lajittelun, kuorma-autokyydin, koulun keittiön, lautasen sekä biojätepussin kautta aina biojätteen käsittelylaitoksen mädättömyyn asti. Lopulta se on kiertänyt kokonaisen kierroksen ympäri ja päätyy takaisin perunapeltoon kompostin muodossa. Näin siis tapahtuu, jos se lajitellaan biojätteeseen. Biojätteeseen lajittelemalla perunan sisältämät ravinteet pystytään lopulta käyttämään uudelleen uusien perunoiden tai kurkkujen tai tomaattien tai vaikkapa porkkanoiden viljelemiseksi. Tällä tavalla säästetään ravinteiden käytössä ja ympäröivä luontokin voi paremmin. On siis hienoa, että biojäte pystytään hyödyntämään näin tehokkaasti, mutta pidä mielessä, että ympäristön kannalta kaikkein paras tilanne on silloin, kun biojätettä syntyy mahdollisimman vähän. Silloin nimittäin säästetään esimerkiksi vettä ja energiaa.
Eli muista ottaa juuri sen verran ruokaa lautasellesi, että jaksat syödä lautasen tyhjäksi. Vaikka niitä perunoita. Escúchame una cosa que te quiero contar. Acá está caliente la city, va a estallar fuego en la avenida. La gente grita fuego, fuego. ¿Cómo está la gente? ¿Cómo está la gente? ¿Cómo está la gente? ¿Cómo está la gente? En cada plaza, detrás de cada esquina, la tormenta se avecina. Ten cuidado que esto empieza ya no para. ¡Pim, pam, pum! ¡Apunta, dispara!